No niin, hei vaan kaikille katsojille. Mä yritän nyt rekordata tätä uudestaan, koska äsken mun puhe tökki ja se tuntui tosi kiusalliselta tehdä tätä videota, niin yritetäänpä uudestaan. Elikkä tää vähän nyt selittelee tää video, että miksi ei oo tullut pitkän aikaan mitään ja mitä on tapahtunut mun kanavalla ja mitä ei oo oikeastaan tapahtunut mun kanavalla. Mut ensiksi mitä teidän pitää tietää, että mä oon takaisin nyt Raahessa, mä asustelen Raahessa City Hoodsel. Ja en enää Etelä-Suomessa oo. Työssä oppiminen tuli tehtyä, siellä oli kaikkia hauskan hassua mainosta ja pianon siirtelyä ja kaikkea muuta mä tein siellä sen pari kuukautta, mutta nyt se on ohi ja nyt mä pääsin kotiutumaan ja mun opiskelut jatkuvat. Ja siinä onkin se ongelma, että nyt kun mä oon ollut siellä pohjoisessa, etelässä, mitä mä selitän? Siis come on, Kouvola Hoodsella. Ja siellä ei ole pystynyt tekemään videoita, kun se on jotenkin, se oli enemmän striimipainotteista mun työskentely siellä, että mä mieluummin striimasin siellä enkä tehnyt videoita lähes ollenkaan. Mutta nyt kun mä oon täällä, niin täällä mä tykkäisin tehdä videoita, mutta suurin ongelma, miksi mulle ei tullut videoita pitkään aikaan, on yksinkertaisesti, että mä en tiedä, niinku mä haluan tehdä videoita, mutta ne ei oikein niinku viihdytä mua. Silleen niinku, mä en osaa selittää sitä, mutta esimerkiksi mä tiedän, että jotkut katsojat tykkää mun videoista silleen, ah, Colorhammer, sä oot aina niin höpsön hauska, pistät mut nauramaan. Ja ennen mullakin oli silleen, että mä pidin omista siis videoista, tykkäsin tehdä niitä silleen, että sain mut itsekin ehkä jopa nauramaan ja sitten linkkailin niitä kavereille niitä videoita ja kaveritkin oli silleen, ha, tuo oli hauskaa. Mutta jos vertaa esimerkiksi johonkin Foktoriin, kun siis katsoo Foktorin videoita, niin se jätkä nauraa itsekin kesken videoita silleen omille jutuille. Mä tiiä, jotkut sanoo, että se on huono juttu, mutta musta se on helvetin hyvä juttu. Mutta siis mä en osaa nauraa mun omille jutuille. Mä en muutenkaan oikein osaa nauraa esimerkiksi, jos mä katon jotain sarjaa, niin mä en osaa nauraa niille vitseille siinä sarjassa. Mä kyllä tiedän, että ne on hauskoja, mä pystyn... Miksi mä yritän selittää, että mä olisin joku Asperger-autisti, niin yritän selittää, että tämä ei ole hauskaa. Tiedän tämän olevan hauskaa, mutta se ei ole hauskaa. Ei, siis come on, että mä menin 50% subaajista. Mutta mä nyt yritän sanoa sitä, että siis mä en jotenkin... on hirveän vaikeeta saada mut nauramaan sille ääneen. Esimerkiksi jos sanotaan nyt, että esimerkiksi terve kaikille, meikäläinen terve kaikille video, niin se on hulvattoman hauska, se on järjettömän hyvin tehty. Mut mä kun katoin sitä, niin mä vaan hymyilen silleen, että tää on hauskaa, vaikka oikeesti se oli ihan järjettömän hyvä. Mut mua ei saa nauramaan melkein mitenkään, ainoa on niinku Jontronin videot. Mille mä nauroin, ja niillekään mä niinku silleen niinku huutonaura. Mutta kuitenkin mä sain jotenkin niistä sellaista reaktioa, että he, hauskaa. Mä vihaan selitellä tätä. Mä en oo oikeesti, en omista Aspergerin syndroomaa katsojat. Mut mä en tiedä. Sitten mä en niinku omille jutuille pystyn nauramaan lähes lainkaan, paitsi jos mä oon tosi väsynyt, silloin niinku mä repeen vaan omia juttuja. Ja tietysti, siis väsyneenä mä repeen huutonaurua aina joskus silloin tällöin. Ja sekin on vielä siinä, että mun oma nauru kuulostaa jotenkin vammaiselta, se menee sellaiset yliääneiksi koiran haukkumisen. Yrität niinku imitoida tää koiran haukkumista yliäänellä ja... mä en osaa selittää. Mä heräsin just ja mä teen tätä videoa, mä en ymmärrä miksi. Okei. Okay. No kuitenkin, yritetään nyt keskittyä tähän. Elikkä mä en pysty tekemään videoita, jotka tekee muut, joille mä ite nauran, pidän ite hauskana, mutta ne on silti katsojille hauskoja. Tää oli niinku tää TLDR. Too long didn't read, elikkä siis liian pitkään kuunnellut tässä tapauksessa. Niin mun pitäisi löytää joku sellainen keino, miten mä pystyisin tekemään jonkun videon, mikä on oikeasti niinku hauska mun mielestä, mitä mä oon itse tuottanut, ja sit mä saisin silleen, että niinku katsojat pitäis sitä hauskana. Se on niinku tosi vaikeeta. Mä en oo vieläkään löytänyt mitään sellaista puhdasta keskitietä. Ja sen takia mulla on niinku suurin osa mun sarjoista, mitä mun piti comebackissa niinku tehdä. Esimerkiksi Dishonored, pelasin se puoleen väliin, Scrapped, sen takia ei ollut tarpeeksi hauska. Spore, Scrapped, ei ollut hauska. Sims, mä tein 10 episodeja, Scrapped, ihan sen takia, koska... ei se ollut enää niin hauskaa mun mielestä. Vaikka mä tein armoa isille siihen peliin, mut kuitenkin. Ja mulla on vaikka mitä, niinku iltasadut tuntuu olevan nykyään ainoa mun vahvuus, että... Siis mä kaipaan jotenkin sitä menneistä aikaa.
mutta tota noin pysty tekemään siis... Nyt kun ajattelee menneisyyttä, mä vaan tein Minecraft-videoita back in the days. Nyt mä yritin kodivideoita. Eikä ne ollut hauskoja. Mitähän mä nyt yritän selittää? Kyllä mulla on varmasti joskus hauskoja videoita jossain. Mutta mulla ikinä ollut hauskoja videoita. Nyt alkaa mietittää. Mä kuitenkin halusin tehdä sellaisia videoita, mitkä saa esimerkiksi mun kaveritkin niinku repsähtämään nauruun sillä, että ei helvetti, ja sit katsojat repeämään huutonauruun katsojat videoissa. Mitä mä selitän? Että siis silleen, mä haluun tehdä hauskoja videoita, mutta mä en pysty tekemään kaikille hauskoja videoita. Se on mun suurin dilemma tässä vaiheessa. Sen takia mä en oo pystynyt tekemään videoita, koska mä en tiedä, miten mä toteutan sen vielä. Mä en tiedä, niinku, miten mä saisin tehtyä silleen niinku... järjettömän hauskoja videoita kaikille. Mä nyt on toistanut itteni tässä 5 minuuttia. Se kuulostaa tyhmältä, mutta... tarinan idea on, että mulla tulee lisää iltasatoja kyllä. No on mun ainoa vahvuus tällä hetkellä, millä mä pystyn niinku pärjäämään. Ja mä yritän keksiä jotain tosi hauskaa. Mä yritän niinku joku let's play, mihin mä niinku panostaisin oikein kunnolla. Että mä saisin siitä hulvattoman hauskan. Mä yritän miettiä katsoa, että miten mä pystyisin parantamaan tätä. Mutta sillä vaiheessa odottakaa innolla. Odottakaa, please, odottakaa. Ei mulla muuta, mä en tiedä mitä peli tässä on taustalla. Toivottavasti siellä pyörii nyt joku Makens Paketti viljelmä video taustalla, jossa pelataan kodia. Mä vihaan nykyään kodia. Anteeksi vaan, pakko sanoa, että mä en halua enää pelata kodia, mä en halua katsoa kodia. Se on vaan niin tylsä peli, mä en pysty pelaamaan sitä. Mut ehkä silloin kodin taustalla, jos mä saan jotain aikaiseksi, ehkä ei. Mutta kiitän teitä ajasta. Ja mä lupaan oikeesti, että ensi kerralla mä tein jopa hyvän videon. Tää nyt oli vähän tällainen paska. Kiitos, ja hei.